Kallinen. Drame. Kallinen. Tala alaspäin Kallinen. Nyt on tuo sadealuekin löytänyt Tampereen ja Ratinan stadionin, vettä sataa ja kenttä liukastuu. Barrow. Hertsiä ollaan paljon nähty tällä kaudella, hän on tullut vaihtopelaajan roolissa ottelun loppuhetkillä. Alin Könkkölän ja Hertsin lisäksi vaihtopelaaja. Tuohon näitä, kun Miettunen palauttaa pallon maaseudun linjaan. Drame. Ward. Saman tien takaisin Dramelle. Jukkola nostaa, pelaa keskustaa Haaralaa hakien, Drame liukuu siihen ja Ilveksen ensimmäinen peli on Kyllöseltä vähän ujo syöttö alaspäin, Viitala ehtii siihen lopulta kuitenkin suhteellisen vaivattomasti. Drame, George voitoksi Ilvekselle päättyy. Tamperelaisettaan näyttää ainakin tällä hetkellä. Niin Bubi on siis Maaseudun oikea laitapakki Alexander Forsström ja nyt antaa oululaisyleisö myös Hamed Dramelle suosion osoitukset, tyylikäs liukutaklaus ja esti, ettei Moiles Kaana.